Hyvää huomenta ja erittäin hyvää tätä vuotta. Ja tervetuloa seuraamaan mun uutta aamupalasarjaa nimeltä Brekkie. Brekkie, eli breakfast. Tää sarja tulee joka maanantai aamu kello 7. Ja sarjan ideana on se, että mä teen aina jotain uutta aamupalaa, testailen uusia juttuja, höpöttelen aiheista, mitä mielessä liikkuu. Ja sen lisäksi te voitte kysyä multa jotain kysymyksiä, mihin mä saatan vastata, tai ehdottaa jotain aiheita, mistä mä puhun, ja näin. Ja jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, ja jos te tykkäätte tässä sarjasta, niin tämän vuoden aikana te tulette saamaan multa 52 eri aamupalavinkkiä. Koska 52 viikkoa, you know, and... Tässä ensimmäisessä jaksossa mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä granolaa, koska se on multa lopussa. Ja sit jos menen vuoden alkuun, tehdään sitä kunnon satsi, niin mä voin hyödyntää sitä myös muissa jaksoissa. Ja tää granolahan on tuttu mun Masterchef-videoilta ja My Day-videoilta, mutta multa jatkuvasti sitä reseptiä kysellään, niin mä näytän nyt ihan kädestä pitäen, että miten sitä tehdään. Ja tää granola on siis vähän niin kuin itse tehtyä mysliä, ja siihen tulee 3 desiä suuria kaurahiutaleita, 3 desiä erilaisia pähkinöitä tai manteleita, about 50 grammaa kokoshiutaleita, 2 ruokalusikkaa quinoaa, 1,5 teelusikkaa suolaa, 1 teelusikka kanelia, 1 desi siirappia ja 3/4 desiä oliiviöljyä. Kaikki aineet sekoitetaan vaan keskenään, levitetään uunipellille ja paistetaan 150 asteessa about 40 minuuttia. Sitten kun granola näyttää kauniin kullan ruskealta, niin se voi ottaa uunista pois, antaa jäähtyä, sit voi vähän rikkoa rakennetta ja laittaa se johonkin kivaan säilytysastioon. Mulla on oikeesti ihan semmonen olo, että mä oon orava, joka tekee talvivarastoja. Mä tykkään syödä tätä granolaa ihan vaan niinku jogurtin kaa, sit joskus tähän voi heittää jotain marjoja mukaan. Tää on myös ihan sairaan hyvää jäätelön kaa, tai sitten smoothie bowlissa. Ja smoothie bowlia varmaan tullaan tässä sarjassa tekemään erittäin paljon. Hyvä! Musta olisi kiva, että tämä sarja olisi jollain tavalla interaktiivinen. Eli sille, että pystyisi jollain tapaa osallistumaan myös tähän sarjaan. Joten mä ajattelin, että mä voisin aina lukea muutaman kommentin jostain mun edellisistä videoista. Tai sitten, mitä näihin Brekkien jaksoihin on tullut kommentteja tai kysymyksiä, niin mä voisin niihin vastata. Mutta koska tämä on ensimmäinen jakso, niin mun täytyy katsoa kommentteja mun edellisestä perjantai-videosta, jossa mä siis esittelin näitä lapsuuden joululahjoja. Tähän videoon tuli ihan sairaan hyviä kommentteja. Kiitos siitä teille. Ja tässä tulee muutama esimerkki. Tämän kommentin on sanonut XOXO-luke. Ei vitsit, toi heppatalli oli mun koko elämä ja enköhän vetänyt hirveet huudot äitille, kun se takavarikoi sen, kun sotkin sillä vedellä kaikki paikat. Also, vakojutut oli kans mahtia, tosin itse niitä koskaan saanut, koska ne on poikien juttuja, terveisin äiti. Nyt täytyy kyllä sanoa XOXO-luken äitille vähän terveisiä, nimittäin vakojutut ei ole mitään poikien juttuja. Perkule, minä olin kuule semmonen vakoja, että voit kyllä näyttää tuota äitille tämä mun video, missä mä esittelin mun vakoja laiteita, että ei se kyllä sukupuolta katso tuo leikki. Sitten Veikko Gingame on kommentoinut, että et ilmeisesti välittänyt prätseistä. Ja siis itse asiassa tää liittyy vähän jo tuohon edelliseenkin kommenttiin, nimittäin mä en ole lapsena ikinä ollut semmonen, että mä leikkisin barbeilla, mä leikkisin prätseillä, mulla ei siis ikinä ollut niitä. Nukkeleikit ei ollut niinku yhtään mun juttu. Mua kiinnosti just tommoset siistit vakoojajutut ja tommoset laboratoriojutut ja tommoset ihme kemisti- ja biologijutut. Koin olevan ihan tasapainoinen ihminen tällä hetkellä, että en usko, että se on mitenkään negatiivisesti vaikuttanut. Joten Miisan opetus tälle aamulle on se, että tehkää sitä oikeasti mistä tykkäätte ja tykätkää siitä mitä teette. Sitten viimeinen kommentti on Sofia Leskiseltä. Ui juma, mulla oli samanlainen talli ja hevonen, nostalgiavyöry on todellinen. Oikeasti tämmöiset kommentit on ihan parhaita, koska mä rakastan tehdä tämmöisiä nostalgiapärinän videoita, jossa muistellaan lapsuutta, nuoruutta tai teiniaikoja. Ja sit on ihan mahtavaa, jos katsojat pystyy samaistumaan siihen videoon ja tulee just tämmösiä kommentteja, missä oikeasti katsojalle on tullut kunnon nostalgiavyöryt mun videon ansiosta. Ja se on oikeesti ihan sairaan siistiä. Ja tämmönen palaute on vaan niin coolia. Mutta heittäkää tosiaan kommentteja ja kysymyksiä tuonne alas. Niin mä käsittelen niitä sitten ensi maanantain Brekkiessä.
Ja haluaisin vielä ihan lyhyesti puhua vähän uuden vuoden lupauksista tässä jaksossa, koska nyt on saatu tää 2017 vuosi startattua. Mä en ole yleensä tehnyt kauheasti uuden vuoden lupauksia sen takia, että mä oon ihminen, joka ottaa aivan liikaa asioista paineita. Mutta siihen liittyen mun uuden vuoden lupaus tänä vuonna onkin se, että mun täytyy olla armollisempi itselleni ja mun pitää jotenkin ottaa vähän rennommin, että mä paineile asioista ja stressaa asioista niin paljon kuin mitä mä tein viime vuonna. Mutta jos teillä on jotain hyviä uuden vuoden lupauksia, mitä te olette tehnyt, niin kertokaa niitäkin kommentteihin. Mutta näin saatiin startattua mun aamupalasarja. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte. Kertokaa MP tästä sarjasta kommentteihin ja kertokaa myös MP mun uudesta outrosta. Nähdään ensi videossa. Moi moi!